Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja Pekka Sartola asiantuntijavieraanani tässäkin ohjelmassa. Tervetuloa Pekka. Kiitoksia, ilo täällä olla jälleen. Joo, nyt lähdemme tekemään niin paljon näitä asioita kuin mitä ehdimme tässä puolen tunnin aikana, mutta meillä on oikeastaan kaksi sellaista uutispommia, jotka kuuluu melkein vähän niin kuin samaan ryhmään, ja se koskee nyt juuri tätä valtioita, jotka ovat arabivaltioita, jotka ovat yhdessä rintamassa nyt Israelin kanssa. He ovat muodostamassa sitä rintamaa myöskin ikään kuin Irania vastaan, mutta sitten on myöskin sellaisia asioita, joista sitten myöhemmin avataan, jotka tulee tämän yhteistyön kautta ja sitä kautta, että tämä asetelma Bidenin presidentiksi tulon jälkeen on muuttunut monella tavalla. Lähdetäänkö tästä rintamasta ensin liikkeelle? Okei, kyllä joo. Tämähän on aikamoinen uutispommi, vaikka sitä on jo ennakoitu, että tällainen yhteistyö sekä sotilaallisella että diplomaattisella tasolla, tai oikeastaan päinvastoin ensin diplomaattisella, sitten sotilaallisella tasolla, on tavallaan ollut käynnissä. Israelhan on tehnyt jo 10 vuotta ainakin Saudien kanssa tiedusteluyhteistyötä. Siis ne ovat vaihtaneet näitä tietojaan eri valtioista, lähinnä tietenkin Iranista ja sen liittolaisista toistensa kanssa, jotta molemmat tietäisivät, missä varustelutasossa ja missä uhkatasossa kumpikin valtio on. Ja nyt sitten, kun nämä diplomaattisuhteet virallistuivat viime kesänä ja viime syksynä, niin nyt ilmeisesti seurauksena siitä, että Yhdysvalloissa vaihtui presidentti, jonka asenne esimerkiksi Saudeja kohtaan on aivan toisenlainen kuin Trump. Hän tavallaan pisti jäihin nuo valtavat asekaupat sekä emiraattien että Saudien kanssa, joka puolestaan tarkoittaa sitä, että heidän puolustuksellinen tasonsa, joka ei ehtinyt vielä oikeastaan muuttua kuin alkutekijöihin Trumpin asekauppojen alettua, niin se tavallaan nollaantui. He ovat siinä melkein lähtökuopissaan. Ja nyt heillä on diplomaattisuhteet, siis Bahrainilla, emiraateilla muun muassa, niin Israelin kanssa. Ja saudit hyppäsivät nyt tähän kelkkaan mukaan sitten ja esittivät tällaisen vaihtoehdon Netanyahulle. Tosin sitä on varmaan pohjusteltu pitkään, että he muodostaisivat yhteisen puolustuksellisen koalition. Ja siinä on nyt sitten mukana Oman, joka ei ole diplomaattisuhteissa vielä Israelin kanssa, emiraatit, joka on sitä, saudit, jotka eivät ole diplomaattisuhteissa, ja Bahrain, joka sitä on. Niin kuitenkin nämä muodostavat tämän Persian lahden yhteistyöelimen, nämä 5 arabivaltiota, ja heillä on yhteinen vihollinen Iran, jonka tämmöistä uhkatekijää vastaan he olisivat tarvinneet nämä Trumpin aseet. Ja nyt Biden, joka teki tämän omituisen liikkeensä, ainakin minun mielestäni hyvin omituisen liikkeensä, että hän keskeytti, siis Yhdysvallat on myynyt nämä aseet, ei presidentti, vaan Yhdysvallat on myynyt nämä aseet. Ja nyt Bidenin politiikka on siis selvästi muuta kuin mitä Trumpin politiikka on. Ja se heijastui myöskin sitten näissä asekaupoissa ja suhtautumisessa tuohon Jemenin huteihin, jotka ovat tuon Iranin liittolaisia, jotka edelleenkin ammuskelevat ohjuksia Saudien öljyntuotantoon. Tätä taustaa vasten saudit pelkäävät sitä mahdollisuutta, että nyt Iran sulkee esimerkiksi Hormuzin salmen, joka on heidän tärkein ja kaikkien lahden alueiden tärkein öljyn vientikanava. Ja vastaan sitä he eivät pysty estämään millään muuta kuin Yhdysvaltain tuella. Ja nyt Yhdysvaltain tuki näyttää olevan niin kuin pikemminkin peruutusvaihteella. Ja niin nyt he etsivät sitten tukea Israelista, joka on alueen ainoa todellinen sotilasmahti ydinasekapasiteetin myötä. Ja tämä on todellinen uutispommi. Se tuli Israelin I-24-net-kanavalla ulos aivan muutamia päiviä sitten. Ja sitä mä pidän niin kuin tällaisena, sanoisin kuin vuosisadan
suurimpana uutispommina ottaen huomioon, että ei kovin montaa kymmentä vuotta ole vielä, kun ne samat valtiot vannoivat Israelin tuhoa. Ja nyt toisaalta sitten taas tähän tulee tämä jännittävä raamatullis eskatologinen näköala, jossa Hesekiel 38 muistaakseni 12.13 mainitsee juuri näistä valtioista, että ne eivät ole Israelin vihollisia silloin, kun Gog hyökkää tuohon maahan. Siis me näemme tällaisen 2600 vuotta vanhan profetiankin toteutumisen elementit tässä samassa yhteydessä, niin kyllä mä pidän tätä todella suurena uutispommina. Tämä on myöskin samalla tulevaa mieleen, että tämä on valtava osoitus Raamatun luotettavuudesta. Aivan, se on tässä. 2600 sitä. Vuotta sitten, ja nyt me näemme silmiemme edessä, että se tapahtuu. Kyllä. Ja kun Raamattua pidetään niin kuin tämän päivänä hyvin paljon satukirjana, niin tämä osoittaa vaan, että sieltä löytyy ne, se tulevaisuuden asiat. Ja juuri näin, kyllä. Ja se on todellakin mielenkiintoista, että tähän koko samaan prosessikoalitioon, mikä nyt on käynnissä ja tulossa, niin siihen liittyy myöskin nämä muut valtiot, siis sekä Venäjä, Syyria, Turkki, Iran, jotka myöskin tulevat aikanaan olemaan tässä samanlaisessa Gogin uhkatekijäkuviossa, ja Sudan tietenkin vielä mukana, ja Libya, niin kyllähän nämä asiat ovat selvästi niin kuin raamatullisesti meille kerrottu etukäteen, mutta harva niihin tuntuu vain uskovan. No, näin on. Toi Bidenin vastakkainen toimintatapa, mitä oli Trumpilla, niin jotenkin tulee mieleen se, että ne nyt on välttämättä oikein tajua, missä he kulkevat. He tekevät niin kuin kuopan itselleen. No, se on aika erikoista, jos ajatellaan esimerkiksi Saudien ja Yhdysvaltojen liittouma, jossa on yhteistyötä, ja he ovat perustaneet Aramcon, eli Arabian American Oil Company, jo 30-luvulla. Ja lähes 90 vuotta ovat olleet yhteistyössä. Tietysti Saudit ovat olleet heidän liittolaisiaan ja Yhdysvallat on tukenut sitä kaikin tavoin. Ja nyt sitten yhtäkkiä, kun Saudit tuntevat olevansa uhattuna Iranin taholta, niin Trump teki aivan oikean liikkeen aseistaessaan noita valtioita, myydessä niillä aseita. Siis nyt myyjänä on Yhdysvallat eikä presidentti. Näin he liittolaisina sen näkevät. He ovat ostaneet Yhdysvalloilta maailman suurimmalta asetuottajalta, heidän turvatekijältään oikeastaan, ostaneet aseita ja laskevat oman puolustuksensa ja suunnitelmansa sen varaan, siis jo 4 vuotta sitten. Joo. Ja nyt tulee toinen mies sinne ja sanoo, että hän pistää sen jäihin, miettikää nyt oma turvallisuutenne uusiksi. Siellä on sama uhkatekijä Iran edelleen olemassa. Ei se ole hävinnyt mihinkään. Se on vaan jatkanut sitä, tavallaan etäispäätetään sinne Jemeniin ja aseistaa hutheja, ja jotka puolestaan sitten Yhdysvallat meni täysin minun mielestäni tarpeettomasti ottamaan pois terroristien listalta. Hehän sotivat Jemenin laillista hallitusta vastaan, jota Saudit tukee. Ja nyt Yhdysvallat on tavallaan niin kuin vetänyt maton siitä Saudien jalkojen alta pois ja antanut näille Saudien luontaisille vihollisille, shia-islamilaisille, huthikapinallisille, tavallaan vapaammat kädet ammuskella rakettejaan Saudien öljytuotantoa kohtaan. No, jos ajatellaan tätä kokonaisasetelmaa, mitä 4 vuotta mekin ollaan sanottu, miten se etenee, niin nyt yhtäkkiä nähdään, että Eurooppa on nyt jollakin tavalla enemmän jo niin kuin ymmärtää sitä Trumpin politiikkaa, kun taas Biden vetää ihan toiseen suuntaan. Että tämä asetelma on siinäkin, tämä balanssi on muuttunut Amerikka-Eurooppa suhteessa näihin asioihin vähän toisella tavalla. Se pitää täsmälleen paikkansa kyllä. Että minulla täytyy sanoa, että jos ottaa huomioon sen, miten Iran nyt esimerkiksi on reagoinut tähän sen jälkeen, kun Trump veti Yhdysvallat pois tuosta JCPOA-sopimuksesta, niin se on kasvattanut omaa ballistista ohjuskapasiteettiaan, se on rikastanut uraania. Ja nyt heidän viimeaikaiset lausunnot heti Bidenin valtaantulon jälkeenkin ovat niin uhmakkaita. Yhdysvallat kirotaan alimpaan kadotukseen ja haukutaan pataluhaksi. Ja mainitaan, että he tekevät itselleen ydinpommin silloin, kun haluavat, ja kukaan ei pysty heitä estämään siinä. Ja kuitenkin länsimaat,
haluaisivat palata takaisin siihen Iran suhteisiin. Eli ne kaikki suuret yhtiöt, jotka ovat lähteneet tämän JCPOA-sopimuksen jälkeen aseistamaan ja ennallistamaan Irania, niin he ovat varmasti saamissa sieltä paljon rahaa. Eli nyt niitä rahoja täytyy odottaa, että ne saadaan kotiutettua. Ja siksi siihen aikaan siihen saakka täytyy pitää sitten ajat olla tyytyväisinä. Joo, mutta ne lähtee siitä, että puretaan näitä rajoitteita ja ne miljardit sitten tulee käyttöön. Kyllä, nimenomaan nekin länsimaat odottavat, että saavat maksunsa sieltä Iranilta sitä, mitä he ovat sinne tehneetkin. Ja Iran puolestaan ilmoittaa, että he eivät tule palaamaan siihen sopimukseen koskaan takaisin, mistä lähdettiin vuonna 2015. Nyt me eletään maaliskuuta 2021. Iranilla on runsaat 4 vuotta aikaa enää tuohon koko kuvioon, mihin tuo 10-vuotinen sopimus tähtäsi, jonka jälkeen vuonna 2015 he saavat tehdä omalla ydinohjelmallaan aivan mitä haluavat. Vaikka atomipommin silloin, kun itse kykenevät sen tekemään, jollei joku estä sitä. Ja nyt tämä Bidenin politiikka näyttää siltä, vielä se on tietenkin toteutumatta, heillä on nämä koronaongelmat niin kuin muillakin, mutta että miten se jatkuu sitten tuo koko Lähi-idän kuvion kanssa, niin kyllä mä pidin Trumpin politiikkaa paljon luotettavampana, eli Iran pitää ajaa sellaisen tilanne, että se ei kykene valmistamaan itselleen ydinasetta. No Netanyahu ja Israel on vahvasti sanonut, että koskaan ei Iran tule saamaan sitä asetta ja mitä se tarkoittaa käytännössä tässä. Niiden pitää olla jollain tavalla valmistelussa koko ajan. No he ovat sitä kyllä. Muun muassa Aviko Haavi, joka heidän esikuntapäällikkönsä, armeijan esikuntapäällikkö, on saanut selkeät ohjeet Netanyahulta. Suomen puolustusministeri Benny Gantz, kummallakin on selkeä linja, että Iran ei tule koskaan saamaan pommia. Nyt täytyy muistaa myöskin, että sen ovat vannoneet myös Yhdysvallat, Ranska, Englanti, Saksa, kaikki valtiot, myös Venäjä mukaan lukien. Että milloinkaan ei tule olemaan sellaista tilannetta, että Iranilla oli sumatuotteinen ydinase. Ja nyt on kuitenkin asiat edenneet siihen pisteen, että Iranilla on rikastuskapasiteettia uraania varten, plutoniumia varten, kun tarvitaan pommeja varten, ja myöskin sitten teknistä tietämystä tämän pommin ja ennen muuta ohjauslaitteiston ja valmistamiseen Pohjois-Korealta. He saavat tätä apua. Niin kuitenkin koko tämä kehityskulku on siihen suuntaan, että Iran valmistelee itsellensä pommia. Ja vuonna 2003, muistaakseni jo, kyllä, 2003 kirjoitin erässä teoksessani silloisen Iranin uutistoimiston, valtiollisen uutistoimiston maininnan, jossa todettiin selvästi, että nyt islamilainen maailma saa oman ydinaseensa, sen polku on valmiina ja Palestiinan vapauttaminen on yhtä varma kuin aamun koitto näillä täsmällisillä sanoilla. Siis Iranin ydinohjelma tässä muodossaan aloitettiin vuonna 2003, eikä se ole milloinkaan loppunut, keskeytynyt, se on vähän väliä. Mutta joka tapauksessa ohjelma tähtää edelleen omatuotteeseen ydinaseen. Aivan. Tuossa kun puhuttiin tästä Amerikan ja Saudien välistä voisi sanoa, että tilanteesta, joka on muuttunut täysin, niin sitä näyttää tulevan jonkinlaisia ulostuloja. Muun muassa se, että mitä Obama 2011 oli suunnittelemassa Golanin suhteen. Joo, kyllä. Tämä on erikoista, että tuo Jamal Khashoggin raaka, täysin käsittämätön surmaaminen, niin siitä jo 2,5 vuotta aikaa, niin se kuitenkin reagoituu nyt sitten tähän Bidenin hallintoon. Ja hän on ottanut sen esille siinä ja asettanut 70 muistaakseni, että Saudi, jotka ovat siihen olleet tavallaan mukana tai näyttää, että olisivat mukana asettu kieltoihin, matkustuskieltoihin ja sanktioihin, joita mitä kaikkea hän nyt sitten ajatteleekin. Niin hän on nostanut tämän nyt sitten niin kynnyskysymykseksi ja ilmeisesti hän haluaa rankaista nyt sitten Saudi-hallintoa tällä tavoin. Siis tällaiset asiat, surmaamiset ja veriset vallanvaihdot, ne ovat arabimaailmassa. Ne ovat osa historiaa ja ne on jatkuvasti toiminnassa. Ei siihen kulttuuriin on ihan turha lähteä puuttumaan niillä keinoilla, että ne loppuisivat.
vain sillä, että Yhdysvallat asettaa sanktioita. Joo. Hän tavallaan nolasi nyt Saudi-hallinnon hyvin voimakkaasti sekä kuninkaan että kruununprinssin. Ja nyt kruununprinssi sitten ilmeisesti antoi palautetta takaisin, kun he julkaisivat hyvin tuoreen informaation siitä, mitä Obama aikanaan, myös Biden oli silloin varapresidentti, suunnitteli vuonna 2011, eli juuri noina vuosina, kun tämä niin sanottu arabikevät lähti voimakkaammin liikkeelle myös Syyriassa. Ja heidän tietonsa mukaan tai paljastustensa mukaan, niin Obama oli valmis luovuttamaan koko Golanin Syyrialle, kysymättä Israelilta sen enempää, tai tietenkin he olisivat, hän olisi tietysti painostanut Israelin tekemään sen hyvin, varmaan monellakin eri tavoin. Ja vastapainoksi sille, että Obama oli sitten luvannut, että Syyria ja Libanonin Hizbollah eivät muodostaisi Israelille uhkaa. Eli he olisivat olleet siis takumiehenä siinä. No sitä samaa myöskin Putin ehdotti aikanaan Trumpin kanssa, kun heillä oli palaveri näistä samoista asioista. Mutta tämä Obaman toiminta olisi ollut kyllä siis Israelia kohtaan todellinen nyrkinisku. Ja nyt tämä paljastus tuli ilmeisesti, en sano, että palautteena, mutta aika lailla sellaisena. Ja onneksi Trump ehti siihen tuohon väliin ja tunnusti, tai Yhdysvallat tunnusti siis Golanin kuuluvaksi Israelille. Ja nyt sen jälkeen Israel on ilmoittanut, että ei sieltä koskaan lähde pois. Niin tässä on tavallaan niin kuin tällainen loanheittokampanja alkanut puolin ja toisin, että Biden saa kyllä takaisin sen, mitä hän tekee nyt Saudea vastaan. Ja kun pää on aukaistu, niin varmaan jos tällainen kisailu jatkuu, niin siellä on vielä monia muitakin asioita, jotka on nyt pimenossa. Ei varmasti niitä on, mutta toivotaan nyt, että se jäisi tälle maltilliselle, suht maltilliselle tasolle. Mutta toi aseostojen epääminen, se kyllä on emiraateilta ja saudeilta, kyllä se on iso asia pois, koska heille oli todellakin, jos ajatellaan, että 4 vuotta he ovat rakentaneet omaa puolustusmekanismiaan, tehneet kaiken tämän puolustuksen strategian uusiksi, jotka lasketaan ja siinä käyttöaseena tulevat olemaan amerikkalaiset uudet aseet, F-35 ja sitten ohjuskalustoa ja torjuntaohjuskalustoa ja paljon muutakin. Ja nyt tämä kaikki otetaan heiltä pois. He joutuvat palaamaan niin kuin tavallaan nollatilanteeseen, eli vieläkin huonompaan tilanteeseen, mitä oli 4 vuotta sitten, koska sitä sellaista tilannetta he eivät voineet enää kehittää eteenpäin. Niin kyllä mä pidän aika röyhkeänä, mutta epäonnistuneena politiikkana näitä Saudi-valtioita, Saudia ja Emiraatteja kohtaan. Mä jostain luin, että Saudi-Arabiassa niin kuin hyvin suuri määrä ihmisiä kannattaa tätä yhteistyötä Israelin kanssa, että se on niin kuin nousemassa tavallaan tavallinen kansa. Se pitää paikkansa. Ja sitten eräs sellainen hyvin, hyvin mielenkiintoinen asia, esimerkiksi Saudin koulutusopetusohjelmassa, mitä on ihan alakoulusta, sieltä on poistettu kaikki antisemitistinen materiaali, kaikki sellaiset Israeliin kielteisesti viittaavat asiat, ja he ovat palanneet niin kuin tällä. Ja tältä osin tällaiseen tunnustettuun historiaan, eli juutalaisia ei enää syytetä niistä asioista, mitä he eivät ole tehneet. Ja se on Saudeissa tapahtunut. Toisaalta Saudit eivät saa edes tähän Euroopan unionilta apua, mutta palestiinalaiset, joiden olisi pitänyt tehdä nämä asiat jo kauan sitten opetusohjelmassaan, he saavat edelleen Euroopan unionilta apua, vaikka eivät ole tehneet asian eteen yhtään mitään. Joo, kyllä nämä on merkittäviä asioita. Ja nyt jos ajatellaan tätä ikuista kahden valtion mallia ja sitten tulevia vaaleja tuolla palestinaisten sisällä, mitä tällä alueella sun mielestä nyt on tapahtumassa? Joo, ne Israelin vaalit on siinä ihan nyt saman aikaan. Se on aika mielenkiintoinen. Päivän sisällä, 2 päivän sisällä käydään 2 vaalit. Joo. Se on aika vaikea nähdä sellaista tilannetta, että Hamas, joka hallinnoi Gazaa, niin se voisi tehdä jotakin yhteistyötä länsirannan palestinaishallinnon kanssa, koska todennäköisemmin Hamasilla on enemmän kannatusta tällä hetkellä, jos lasketaan kaikki 5 miljoonaa palestinalaista yhteen,
niin heillä on enemmän kannatusta kuin Fatahilla, eli Abbasin porukalla, jonka kaikki tietävät hyvin, hyvin korruptoituneeksi. Ja Hamas on puolestaan, sanoisiko niin kuin oikeammin islamin asialla, enkä mä sitä islamin asiaa kannata, ei siitä ole kysymys, mutta he kuitenkin perustelevat asiansa islamilla ja toimivat sen mukaan, mitä heillä on Koranissa määrätty. Ja se on niin kuin tavallaan rehellisempää politiikkaa. Joo. He voittivat itse asiassa vuoden 2007 vaalit. Joo. Ja sen jälkeen tietenkään eivät ole saaneet hallitusvaltaa. Mutta sillä osa-alueella niin tällä hetkellä on vaikea ennakoida, mitä tulee tapahtumaan. Mutta aika vaikea on kuvitella, että Hamas ja Fatah ja voisivat jollain tavalla istua samaan hallintopöytään ja pyrkiä hallitsemaan tuota samaa porukkaa. Ja toisaalta, niin miten suhtautua sitten Israeliin, kun Mahmud Abbasin hallinto pyrkii tavalla tai toisella saamaan Yhdysvallat mukaan, että aloitetaan suuret neuvottelut kahden valtion mallista. Ja toisaalta niin Hamas on kieltänyt sen ehdottomasti, niin heillä on nämä sisäiset jännitteensä. Ovat mun mielestäni kyllä liian ylipääsemättömiä tällä hetkellä. Mutta miten, kyllähän ne on tietävät, että tämä tilanne on näin, että Hamas on niskan päällä siinä ja erimielisyydet ja kaikki. Niin miksi nämä vaalit on sitten syntymässä? No ensin kun vaaleja ei ole ollutkaan enää tuota, ne vaalit kesti 4 vuotta, eli siellä on jo toistakymmentä vuotta ne toimittu ilman vaaleja. Ja tällaisen sanotaan niin kuin kansainvälisen avun edellytys kaikelle, niin pitäisi olla, että on toimiva hallinto, joka on parlamentaarisesti valittu, ja sitä siellä ei ole. Siellä ilmeisesti nämä vaalit menee vain, että mä tykkään istua presidentin nimikkeellä, vaikka mulla on siihen oikeuksia Mahmud Abbasin tavoin. Niin he valitsevat vain itse itselleen sitten näitä hallintomalleja ja ihmisiä hallinnoimaan ilman kansan mandaattia. Ja kyllä tämä kansan mandaatti pitää olla, vaikka ei olisi edes valtiokaan, niin kuitenkin itse hallintoa edellyttää se, että sinne on demokraattisesti valittu toimiva johto. Mutta jos nyt tulee tuota selvä enemmistö Hamasille ja käyttää hyväkseen, että nyt täytyy tähän mukaan lähteä rakentamaan hallintoa, ja sitten taas Abbasin porukat ei suostu siihen, niin mikä tilanne syntyy? Sisällissota. Näyttäisi ainakin kaikkein loogisemmalta, jollainen olikin vuonna 2007 sitten syksyllä, kun PLO ja Abbasin porukka koitti ottaa Gazan haltuunsa, niin siellähän ammuttiin toinen toisiaan. Aivan. Ja Hamas jäi sitten hallinnoimaan tuota Gazaa, ja alueet ovat erillään toisistaan, joka tietenkin on se iso ongelma. Ja nyt Israel on eristänyt myöskin sillä tavalla, että Hamas pysyköön siellä Gazassa, eikä ne pääse niin kuin tavallaan fyysisesti kosketuksiin toisiinsa kanssa, jota myös tämä Trumpin suunnitelma vuosi sitten, niin se olisi kyllä mahdollistanut sen. Aivan. Että niissä olisi voinut tulla tänne toimiva yksikkö vaikkakin kahdessa eri tällaisessa ekslaavissa. Niin no tässä on muutamia minuuttia aikaa, niin olisin vielä kysynyt tästä toista vaaleista, että kun olet sitä seurannut, se asetelmathan vaihtelee koko ajan, mutta ja Netanyahulla on nämä syytehommatkin niskassa, niin mikä sitä kuvio nyt todennäköisesti on, ei kukaan tiedä ennen vaaleja, mutta voidaan vähän keskustella. No joo, keskustellaan siitä vaan voidaankin. Vaalit on Israelissa aina sellainen, ne on aika tottuneita jo näihin vaaleihin, koska ne pitää niitä niin kuin melkein joka vuotisina ilmiönä. Niin ensinnäkin Netanyahun syytteet on nyt ilmeisestikin, siitä ei kovin paljon puhuttu, mutta ne on lykätty ainakin tämä seuraavat oikeudenistuimet ylivaalien. Voisin sanoa, jos hän tulee pääministeriksi valittua, niin sitten ne siirtyy taas hamaan tulevaisuuteen. Ja asetelma on sen oloinen, että Benny Gantz, hän on edelleenkin sinivalkoisen puolueen johdossa. Ja nämä gallupit ennakoivat, että sinivalkoiset eivät ylitä vaalikynnystä, joka on siis 3,25%. Ja tarkoittaa sitä, että kaikki, jotka äänestävät sinivalkoista, niin äänet menee hukkaan. Ja siksi nämä Benny Gantzin armeijatoverit, jotka ovat hänen takanaan seisseet, ja siellä on oikein tosi iso joukko generaaleja ja kaikkia hänen tavereita, ovat sanoneet, että hyppää pois tästä poliittisesta junasta, kun et oikein pärjää siinä. Ja vielä kanssa ei ole siihen reagoinut. Mutta tällä hetkellä asetelmat on sellaiset, että
Likud saisi enemmistön, tietenkin 28-30 paikkaa, vaikka tämä Saarin uusi toivopuolue niin perustettiin, niin se ei kuitenkaan näytä. Aluksi sille ennakoitiin 18-20 paikkaa, nyt se on pudonnut tuonne 10-12 paikkaan. Ja se ei saa tuekseen näitä ultraortodokseja, jotka ovat sitoutuneet täysin Netanyahun taakse. Ja. Ja siihen vaankieliasemaan näyttää ne jäävän nyt Jamina-puolue, joka on Naftali Bennettin johdossa. Ja hän on tälläkin hetkellä vissiin ministeri, tai oli ainakin, on Likudin kanssa ollut yhteistyössä jatkuvasti. Niin kummalle puolelle hän nyt sitten asettuu tukemaan, niin se nähtävästi sitten saa enemmistön sillä tavoin. Jos se saa sen 80 paikkaansa, niin silloin ne ja hyppää tuon toisen puolueen, oppositiopuolueen riveihin, niin silloin Netanyahun valtakausi päättyy. Ja. Mä en siltikään jaksa siihen uskoa, koska sitten taas näissä toisissa kallupeissa Netanyahun suosio, kun puhutaan, kuka olisi paras johtamaan maata, niin Netanyahu on siinä aivan ylivertainen. Eli hänen nämä viimeaikaiset saavutukset näiden arabidiplomaattien kanssa ja myöskin hyvin jämäkkä ote tähän Iranin kohtaan ja varmasti tämä puolustusliitto näiden arabivaltioiden kanssa, ne on kaikki niin kuin nostanut hänen tällaista turvallisuusprofiiliaan, johon hän on sitten aina myös sitoutunutkin, niin kyllä mä edelleenkin pitäisin Netanyahua varten otettavana vaihtoehtona seuraavaksi pääministeriksi. Netanyahu on sellainen selviytyjä. Hän on selviytyjä ja sitten hänen nämä kokemuksensa 40 vuotta tuolla politiikassa, Israelin politiikassa ja aina selviytynyt siellä tavallaan voittajana, niin se antaa sellaisen signaalin, että tämä kaveri osaa jotain, niin sitä tuntee kaikki. Hän tuntee paljon enemmän porukkaa tuolta kansainvälisiltä areenoilta kuin nämä muut melkein yhteensä, niin se on valtavan iso tekijä. Aivan. Tässä meidän puoli tuntia meni, 4 viikon päästä me jatkamme ja silloin nämä äsken mainitut vaalit ovat siinä, että jotakin saatetaan niistä pystyä enemmän kertomaan jo. Ainakin on ohi silloin. Ainakin on ohi, että varsinaisia jälkiselvittyjä varmaan kuukausi vielä selvitellään, mutta tiedetään jotakin. Näin on. Kiitos Pekka tästä ja kiitos sinulle hyvä katsoja, että olit tässä meidän mukana. Ja mielenkiinnolla nähdään, miten tämä maaliskuu tulee näyttämään uusia asioita koskien Israelia lähettää. Kiitos. Hyvä katsoja, sinä joka olet kokenut, että tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 11177 tai voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita myös maksun saaja sekä viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.